sisältää huumeiden käyttöä, väkivaltaa, huonoa kielenkäyttöä ja silleen. Ja testissä tämmönen tuote eli Kick-Ass, Pure Ass, Cream Ass. Mitäs tää sisältää? Energiaa, saatana. Ja näin poispäin. Tämmöstä suomalaista kissalkusta. Lasketaankohan tää sitten energiajuomaksi. Ja makso 2600. Vittu. Saisko sen tosta sitten? Tuolla on pieni reikä vaan siihen. Siitä testataan. Hyi helvetti. Hyi saakeli. Hyi saatana suusta ulos. Maistuu jotain yskän lääkkeeltä. Tää varmaan on jotain sellaista. Hintamääräsuhde kohdillaan. Mut joo, tää on paskaa. Älkää ostako. Tää on muuten hapotontakin vielä. 1/5 ehdottomasti arvosanaksi, ettei siinä